Nyt sitten hyvä kiekonriisto Markus Jokiselta, josta Patrik Laine pääsee ampumaan. Vilmisa Vainiolla pistää kiekon yläkulmaan heti toisen erän alkuun. 13 sekuntia ehtii kulua. Vai hylätäänkö tuo maali? Kauhea huuto alkaa, mutta joka tapauksessa puhelimeen sieltä mennään. Kun Vilmisa Vainiolla täräyttää vasempaan ylänurkkaan kiekon. Ja onko sinne sitten, tulkitako sitä sitten, että sitä ohjuri olisi välissä? No kohta sitä ei paljon tarvitse tulkita. Niin, kyllä siinä Markus Jokisen mailaa itse asiassa taitaa osua. Mikä on tuomio? Ei maalia. Näytti sitä hyvät liikkeet, mutta sitten syöttö on huono Kemiläiselle. Kemiläinen aika laiskasti kyllä puolustaa Patrik Lainekin tilanteessa, kun Topi Nättinen painaa kiekon maaliin ja peli on 1-0. 15.46 on ottelun toista erää jäljellä, kun Jyp Akatemia siirtyy tässä ottelussa johtoon. Siellä ehkä pikkasen hieman laiska puolustaminen Patrik Laineelta Valtteri Kemiläistä kohtaan. Sitten syöttö poikittain, jonka painaa Topi Nättinen häkkiin. Kemiläinen pistää Nikun kautta sen Nättiselle, joten Niku ja Kemiläinen siihen tulevat syöttäjäksi. Josta Niko Lehto Santalalle, Santala puolestaan Järviluomalle, Luhtalammelle ja Luhtalampi tuo kiekon alueelle, jättää Klerolle. Klero ampuu kiekon maaliin! Ja sieltä kilpikäden puolelta, patjan päältä, Valentin Klero täräyttää pelin tasoihin. Melkein voidaan taas puhua ansaitusta tasoituksesta. Valentin Klero tekee viidennen maalin tälle kaudelle 11 tehopiste miehelle ja 31. ottelu 13.45. Syöttäjä 40 Aleksi Luhtalampi. Luhtalampi siihen merkitään vain syöttäjäksi, koska Luhtalammella tuota kiekkoa vaan käytettiin. Joka tapauksessa tämä peli on 1-1. Tähän mennessä 18 minuuttia ja 5 sekuntia 19 vaihtoa miehelle. Tullut kun Markus Jokinen täräyttää pelin 1-2. Heti aloituksesta Ville-Vesa Vainiola ottaa aloitusvoiton ja heti heilahtaa kiekko maaliin. Loistava erän alku Lekille tässä pelissä. Jyp Akatemian rynnistyksen poikainen nyt sitten pääsee Lekiin iskemään vastaan, mutta Takostan poikittaisi syöttö on huono. Kemiläinen nostamaan Jyp Akatemian hyökkäystä Samuel Salonen. Samalla sanon antaa loistavan syötön Sami Nikulle. Rajaviina kaatuu siinä samalla ja irtokiekon siivoaa sisään Kalle Saramäki, kun 6.43 on ottelun kolmatta erää jäljellä. Siitä pääsee Jyp Akatemia upean hyökkäyksen rakentelun päättämään upeaan maaliin lopulta. Ja näin peli on 2-2. Ja niistä tästäkin ottelusta vaan todella tasainen on saatu. Samuel Salonen näkee loistavasti nousevan Nikun. Rajaviina on siinä takapuolellaan jäässä, eikä kukaan pidä Kalle Saramäkeä. Positiivinen merkki hänen voimistaan. Sen verran tuntui miestä sattuvan kuitenkin tuolla kentällä. Niko Lehto saa kiekon viivaan. Poikittain Atte Mäkisellä. Atte Mäkinen ampuu ja Klero ohjaa. Sitten kiekko viivaan Niko Lehdolle uudestaan. Niko Lehto poikittaa ja Mäkinen ampuu jälleen ja kiekko maaliin, kun 34 sekuntia on jäljellä. Ja Valentin Klerooko se on, joka tekee 2-3 maalin. Joka tapauksessa upea suoritus Lekiltä tuohon väliin, vaanko se sitten Tedina Kosta, joka maali edessä ohjaa kiekon häkkiin. Mutta se oli kyllä upeaa peliä, upeaa rohkeata ennakkoluulotonta peliä. Kyllä se on Valentin Klero, ei Takosta ole siinä lähelläkään siinä tilanteessa. Eli siinä on Niko Lehto ja Atte Mäkinen syöttäjinä. Ja todella komea maali. Vaikka se jo oikeastaan Jyp Akatemian kannalta näyttikin oikeastaan aika hyvältä jopa. Melkein olisi rahani lyönyt hetken aikaa sitten, mutta vielä on aikaa jäljellä. Hotakainen pistää keskelle ja sitä yrittää maalin vielä kiertää, mutta ei onnistu. Kemiläinen ampuu ruuhkaa ja irtokiekko pyörii maali edessä, mutta ei saa sun pistettyä kiekkoa maaliin. Vainiola saa purettua puoliksi, 12 sekuntia jäljellä. Valtteri Kemiläinen on viivassa, pistää poikittaa Hotakaiselle, joka ampuu ja irtokiekko on maalissa!
maalissa, kun 5 sekuntia on jäljellä ottelun 3. erää. Jyp Akatemia nousee vielä tasoihin. Ja maalin tekijä, katsotaanpa kuka siellä lopulta maalin tekee. Onpahan melkoinen loppu. Dominik Rajovina joutuu 3. kerran antautumaan tuossa tilanteessa, kun Otakaisen laukaus lähtee. Ja Taavi Tiala, työn raskaan raateja, onnistuu tasoituksissa ja melkoinen draama on tämä loppu. Hieno oli sekin kuvio. Et täytyy myöntää, että hyviä kuvioita molempaiset. Ja vielä on se mahdollisuus. Hotakainen ja Kemiläinen on siinä syöttäjät, kun sitten jo Klero painaa toiseen päätyyn ja varsinainen peliaika on ohi. Ja nyt kun Samini kuvii vielä omalle alueelle kiekon, niin kyllä täällä voittomaalikilpailu nähdään, kun Valtteri Hotakainen menettää sinisellä kiekon. Painijalla lähtee todella rauhallisella vauhdilla, polkee sitten itsensä kunnolla vauhtiin, sitten rauhoittaa ja kiekko valuu maaliin lopulta. Tolpan kautta Rajaniemen varusteisiin ja sitten sieltä vielä oikein kunnon lirulla maaliin. Siinä oli kyllä pikkasen Rajaniemellä huono tuuri, eikä nyt ihan pikkaisenkaan. Ohihan, niin no, näin se menee. Ja nyt on sitten pakko tehdä, jos Rajovina koppaa, niin Leki koppaa samalla 2 pistettä tästä ottelusta. Otakainen tulee rauhallisesti, kiihdyttää, vie Rajoviinaa, mutta pikkasen karkaa kiekko ja näin Rajovina pääsee tielle. Ja Leki ottaa tästä ottelusta 2 pistettä ja voittaa 3-4 voittolaukaus kilpailun jälkeen. Onneksi olkoon voitosta. Melkoinen draama tuohon 3. erän loppuun vielä. No joo, harvoin käy tollain, että tehdään siinä vajaa minuutti ennen loppua johtomaalia ja sitten kaveri tekee vielä 5 sekkaa jäljellä niin tasoitusmaaliin. Ja ei siinä mitään, välillä tämmösiäkin loppuja, niin nää kuuluu vaan tähän lajiin, että kaikkea voi tapahtua. Ja nyt hyvin sitten taisteltiin toi jatkoaika tuossa ja siinäkin oli meillä ihan hyvää tonttia. Oli aika vauhdikasta peliä se jatkoaikakin päästä päähän ja sitten mentiin rankkareille ja sieltä otettiin tärkeä 2. piste mukaan. No Leki pelejä harvemmin nähneenä, niin nyt ainakin omasta mielestä nähtiin selkeästi kiekollisempi ja kiekollisesti vahvempi Leki kuin edellisellä kerralla täällä Jyväskylässä, niin onko siihen tullut jotakin muutosta tämän kauden aikana? On tullut joo, että ei ehkä ole niinku mitään ihan älyttömiä niinku taktisella puolella, mutta nyt on tosiaan tullut hyvin voittoja ja ollaan pelattu siis todella paljon niinku rohkeammin ja pelattu kiekollisesti hyvin, tehty oikeita ratkaisuja ja sitä kautta päästy nyt niinku hyökkäysalueelle pyöriä ja sitä kautta luomaan parempia tilanteita, mitä oli esimerkiksi tuossa ennen joulua meiltä. Et on ihan selkeästi on menty sillä osa-alueella eteenpäin. Ollaan sen ansiosta niinku pystytty ottaa hyviä päänahkoja tässä viime aikoina. No miten tuommoinen, nyt kun nimenomaan puhutaan hyvistä päänahoista ja varsinkin hyvästä vaiheesta Lekin kannalta tässä sarjassa, niin miten tuommoinen ote pidetään, kun kevättä kohden mennään? No tietysti se on tarkoitus, että vähän kevättä kohden peli paraneekin, että mä uskon, että täytyy niinku enää henkistä puolta kauheasti sytytellä, että yleensä se kevättä kohti niinku peli paranee muutenkin ja rupeaa aurinko paistaa ja sillain tulee iloisuutta, että nyt pitää vaan oikeasti ihan samalla lailla niinku lähteä nöyrästi joka peliin ja kaikkien kelata sitä, että miten me ollaan pärjätty nytte ja sitten tietysti pitää pelata niillä omien taitojen mukaan, että ei siellä tarvitse niinku mitään sen kummempaa yrittää ihmeellisyyksiä. Et sitten kun pelataan just hyvin, liikutellaan kiekkoa ja kaikki on siinä mukana, niin sitten vaan niitä onnistumisia tulee laajalla rintamalla. Kiitos Toni, onnittelut vielä voitosta. Minä päästän sinut juhlimaan koppiin. Joo, kiitos. Ja täällä. Tervetuloa ottelun Jyp Akatemian Leki -lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Lekin voittoon 3-4 voittolaukauskilpailun jälkeen. Otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Lekin päävalmentaja Juha Juijärvi. No erittäin tyytyväinen voittoon ja ennen kaikkea niin kuin hyvää vauhtiseen ja laadukkaaseen mestispeliin, että siinä tarvitaan 3 hyvää osapuolta ja tänään oli niin kuin molemmat joukkoita tuomarit oli niin kuin asia ytimessä ja pelattiin niin kuin tarkka peli, että se ei ollut
niin kuin päätöntä kohonaan, missä oli hyvä vauhti, mutta myös kiekkokin niin kuin totteli miehiä ja saatiin niin kuin vauhikasta pelaamista ja momentumit vaihteli kyllä niin kuin hyvän pelin kuuluukin, että molemmilla oli omat hetkensä ja tämä olisi voinut mennä loppuviimein kummin vaan, että erikoistilanteesta saatiin kolmannessa erässä 2 maalia aloituksista ja, ja päästiin niin kuin jo lähelle voittoa siinä, mutta kova oli rynnistys, millä akatemia tasotti tuossa lopussa. Ainahan ne niin kuin coachi ja jotain virhettä sieltä löydetään, että miten me päästetään tuolla lailla tasoittamaan 5-sekuntainen loppu, mutta se on 6-5 vastaan tilanne ja kun sinne tulee painetta tarpeeksi maalille, niin se on aina mahdollista, että näin käy ja nyt kävi näin ja meillä oli kuitenkin, täytyy muistaa, että alivoima tuossa muutama minuutti ennen loppua, mikä me selvitettiin, että tässä olisi voinut tulla niin kuin loppuviimein lunta tupaankin, että jos saatu pinnan pinnaan, nyt saatiin 2 pistettä ja voitto ja osataan kyllä arvostaa, koska tietää, että täällä on niin kuin ollut tosi vahva kotijoukkue läpi kauan ja me ollaan jostain syystä pystytty täällä pelaamaan niin kuin kauan parhaita pelejä ja sen se vaati kyllä tänäänkin, että sitoutunut joukkue ja ei voi kuin kiittää, että hyvää tekemistä lailla rintamalla ja niin kuin saatiin uusia onnistujia, Valentin Clero 2 maalia ja näin, niin sitä me tarvitaan. Me oli Tanus tänään armeijassa, hän on ollut viime pelissä aika liekeissä tuossa, niin kuin laituriosastolta löytyisi vähän viimeistelyvoimaa, että hyvä, että Vallu onnistui ja ei oikeastaan, niin kuin sanoin, niin hyvä peli ja hetket vaihteli ja me oltiin tänään maalin verran onnekkaampia sitten loppuviimein, että ollaan tyytyväisiä. Kiitos. Ja sitten JYP Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvijärvi. Joo, vauhdikas ottelu tänään kyllä ja maalipaikat meni kyllä marginaaleissa aika pienellä tasolla. Meidän laskelmien mukaan vastustajalla 13 maalipaikkaa ja meillä olisi ollut varmaan joku 8 tai 9. Eli erittäin tiivistä puolustuspelaamista ja tietenkin se, että millä me pyrittiin tänään iskemään, eli pystyä kääntämään sitä peliä ja menemään tuonne ykkös-kakkosalueelle, niin me ei onnistuttu siinä. Siitä täytyy kunnia antaa vastustajan hyvälle ja uhrautuvalle puolustuspelaamiselle. Ja sitten meidän ylivoimapelaaminen ei ollut niissä kantimissa, mitä se pitäisi olla. Mutta tuo tietenkin toi ottelun loppu, että 30 sekuntia aikaa jäljellä ja 6-5 vastaan punneretaan siitä maali, niin se aina lämmittää tietenkin. Pelaat uskoo siihen omaan voittamiseen ja siihen haluun toimittaa sitä kiekkoa sinne maalille. Ja Taavi Tiala varsinkin niin sai siitä hyvän kruunun. Kruunu on ollut hyvässä pelivireessä tässä viimeiset 3 ottelua ja ansaitsi kyllä sen palkinnon siitä. Että rankkarit on tietenkin aina sitten oma maailmansa, että miten niissä käy sitten. Se pelattiin tänään myös laajalla materiaalilla ja koitettiin tasapuolisesti peluttaa kaikkia, että saatiin semmoinen hyvä virtaus tuohon. Ja mun mielestä se näkyy tänään tuossa pelissä molemmilla joukkueilla, että meillä oli hyvät energiat kuitenkin ja vauhdikas ja hyvä tasoinen mestisottelu. Mutta tällä kertaa näin ja meillä on nyt vähän huilia, että olikin meidän ainut peli tällä viikolla, niin huilataan vähän enemmän ja sitten keskitytään seuraaviin 3 ottelun viikkoihin. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Jos medialla on kysyttäviä, niin se on mahdollista. Jos ei kysyttäviä ole, niin tämä tilaisuus päättyy minun puolesta tähän. Kiitos joukkueelle.